Porin upeimpaan kirkkoon ja meille on luvannut esitellä tätä rakennusta. Suomen toiseksi goottilaisin kirkko olen Niin. Niin kirkkoherra Erkkola, Kari Erkkola, kiitoksia etukäteen jo. Ja sitten meillä on ihan uudet urut, jotka voisi sanoa hallelujaa, saatiin sentään tänne kovan taistelun tuoksinassa. En muista merkkiä, niin mä olisin kertonut. Sano niin. Mikä? Juhani kertoo. Niin. Juhani Romppanen, diplomiurkuri, hän on ollut täällä yli 20 vuotta. Rupesi nämä freskot rapautumaan, tuli kalkki läpi. Siellä ei ollut ilmakiertoa eikä lämmitystä eikä mikään sellaista. Ja sitten 40, kun tässä oli rakennusteline, että siellä syttyi tulipalo. Ja nämä Satakunnan hiekkakivi ulkokuorrutus mureni. Ja varmuuden vuoksi, että jos siinä hiekkakivessä siitä ei ollut ikävätetty katedraali, se oli punainen. Siis Satakunnan hiekkakivi on ainoa hiekkakivi Suomessa, kun tämä muuten perustalli, joka siis kerrostuu kivilaji. Niin se muutettiin se kiviaines ruotsalaiseksi hiekkakiveksi. Sitä varten se on tämmöisen mitättömän värinen. Hänkin haluaa rakennuttaa tyttärelle muistoksi jotain yhtä suurta ja merkittävää. Ja hän otti sitten yhteyttä arkkitehti Josef Stenbeckiin, joka sai tehtäväkseen suunnitella tämän. Hän sai aika vapaat kädet. Ainoa mitä Juselius sanoi niin oli, että tee miten parhaaksi näet, että jos se on hyvin tehty, niin kunnia on sinun, jos se on huonosti tehty, niin häpeä on sinun. Ja